Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Vihreiltä odotettiin jonkinlaista mahdollisesti vaalitappiota, mutta tuskin kukaan odotti näin rökäletappiota, että 7 paikkaa heiltä meni. Ja Ohisalo sanoi harkitsevansa jatkoansa. No siinä ei varmaan mitään uutta, koska Ohisalo on ollut yksi epäsuosituimmista puoluejohtajista omankin puolueensa keskuudessa. Mutta otapa kantaa, miksi vihreät hävisivät niin paljon kuin ne hävisivät? Eikö enää viheriäisyys ole enää muotia? Mutta ota kantaa rohkeasti ja analysoi itse omasta näkökulmastasi tätä vihreiden tappiota. Kiitos teille paljon, jatketaan. Hei hei!